tuli mielessä, kun mä ton leffan katoin. Hetkinen, mä oon miettinyt sitä jo pitkään ensiksi. Mut sit kun mä katoin tän, mulle tuli ajatuksia jo aikaisemmin. Mä mietin, että ajatuksia oli, että jos mä kesäkuun tai heinäkuun, jomman kumman kuukauden, niin syön pelkkää kanaa ja riisiä, että mitään muuta. Niin mä päätinkin, että mä jätän sen kanankin pois, että mä syön pelkkää riisiä yhden kesäkuukauden. Sen takia mulla on kesäkuun merkintä tässä, että jos mä yhden kesäkuun kokonaan syön tällaisen kupin pelkästään riisiä, enkä mitään muuta. Kahvia voi juoda ja vettä voi juoda. Mitään muuta en juo. Ei mehua, ei juustoja, ei leipää. Mitään muuta ei kuin yksi tämmönen riisikupillinen niin kuin kypsennettyä riisiä, tämmönen kupillinen pelkkää riisiä, ja se on yhden päivän annos, niin joka päivä tällaisen kupin riisiä, enkä mitään muuta. Yritän kesäkuussa, ja sit mä laitan sen aina, koska mä sen syön, päivämäärät, koska mä oon sen syönyt, ja se tulee aina tähän vihkoon kellonaika siltä päivältä, 1. kesäkuuta, riisikupillinen syöty, kello ja kellopäivä, sitten 2. päivä, 3. niin se 3. ja kesäkuussahan on 30 päivää ja se alkaa perjantaina. Niin jos 30 päivää ja joka päivä syö yhden riisikupin, niin se on 30 tällaista riisikuppia, niin kestääkö meikäläinen sellaisen? Että yritän sen, jos ei kestä, niin sitten se menee perseelleen, mutta ainakin mulla on tavoitetta, jotain tavoitetta pitää olla. Uskaltaa tehdä jotain tavoitteita. Niin se laitetaan sitten tähän vihkoon sitten sen takia, että mulla on vihko sitä kautta, että mä laitan sen tänne sitten. Ja tästä mä näen montako tällaista riisikuppia meikäläinen pystyy veteleen sitten siihen sitten katsotaan, sitten lasketaan tulokset sitten kesäkuun 30. kesäkuuta. Ei kun sitten tollon heinäkuun 1. päivä. Heinäkuun 1. päivä on sunnuntai. Niin lasketaan silloin sitten tulokset, että montako riisikuppia meni kesäkuussa. Menikö se tasan 30 eli kuukausi? Yhdellä riisikupilla pärjääkö meikäläinen päivää kohti? Ei omenaa, ei kasviksia, ei mitään muuta kuin yksi riisikupillinen päivää kohti. Se on meikäläisen tavoite yrittää. Ja vettä juon aika runsaasti. Niin katsotaan, tuleeko nälkä vai mikä siinä, tuleeko tuskaa, tuleeko huono olo vai mitä siitä tulee. Niin jos meikäläinen yrittää. Tämä ei ole mistään kopioitu mistään, tämä on vaan meikäläisen juttu. Kun meikäläinen on ahdannut kaikkea herkkuja, tällaisia mahlajuomia, nääkään ei ole varmaan terveellisiä juoda näitä niin saatanasti, näitä minttumahla, koivunmahla minttu, niin onko nääkään terveellisiä jatkuvasti niitä juoda. Ja sitten on syönyt sipsiä ja juonut ES:ää ja tällaisia, niin siinä jää ES:t pois, siinä jää sipsit pois. Siinä jää jäätelöt pois, siinä jää kaikki herkut ja kaikki pois. Ei mitään, vaan yksi tällainen hikinen riisikuppi. Tämmönen kuppi, tässä on riisimitta meikäläiselle tätä annospäivää kohti. Niin sillä pitäisi pärjätä koko päivä tollasella riisikupilla. Niin meikäläinen yrittää kovan tavoitteen ottaa itselle niskasta kiinni.